Morjesta, morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mennään kesäloman puoles välis suurin piirtein ja tuossa olisi tämän päivän plääni ajella tuonne Porvooseen ja siellä olisi jotain hauskaa, mutta käydään ensin pyörähtää Helsingissä, nyt mennään Etelä-Suomeen, niin saamme nyt käydä sitten Helsingin verkkokaupassa pyörähtämässä katsomassa, olisiko siellä jotakin hauskaa. Vähän ainakin kameratarviketta hakee, jos hakis oikein sen adapterin tohon väliin. Ja saisiko tuo EF-linssejä? Mutta ei mitään, ajellaan tästä Etelä-Suomeen. Näin kesälomalla, kun ei saa ajella samaa määrää kuin töissä, niin voi tehdä tällaisia lauantain pikavisiittejä. Sellaista tähän päivään. Hienosti olette muuten ruvennut tykkäilemään ja tilaamaan tuota kanavaa. Tuosta edellisestä työpäivälogista, niin siitä on nyt tullut 70 uutta tilaajaa. Että tätä tahtia kun jatketaan, niin 2 kuukauden päästä mulla on tonni täynnä. Syyskuussa sitten tonni täynnä. Saatais. Siitä on nyt katsottu 2000 kertaa, että jos te kaikki, jotka te olette sen kattonut, niin näpäkkää kanava tilaukseen, niin meikäläinen saa tonnin täyteen. Te saatte entistä parempia videoita sen jälkeen, kun mä rupian saamaan tästä jotain rahaa. Porvoos. Nyt kun aletaan olla taas väljemmillä vesillä, niin viitti ottaa kameran käteen. Kyllä täällä Helsingissä vaan on autolla ihan paskaa. Jos vaan selvin, kun ajaa auton parkkiin Kehä Kolmosen johonkin suureen parkkiin ja siitä kulkisi julkisilla, kun täällä ne toimii. Toisin kuin meillä tuolla maalla. Meiltä jos haluat Seinäjoelle bussilla, niin ainut menee aamulla 7:00 ja jos et siihen 4 linkkahan kerkiä iltapäivällä, niin seuraava lähtee. Ja mitä minä teen Porvoossa? Sanotaanko nyt näin, että minä olen täällä menossa jo kotia päin.
kohti Mäntsälää. Oliko tää nyt tie 55 vai 51? Anyways, 5 jotain. Joo. Kävin Porvoon taidetehtaalla kuvaamassa Porscheja. Ja sitten menin tohon Speedhookedille kuvaamaan omaa autoa. Niin siihen tuli yksi Porsche lisää. Niin laitetaanhan ensin pikku pätkä sieltä. Meinasin sanoa äkkiäkin. Taidetehtaalta. Yksi pätkä tähän väliin. Mitäs tykkäsitte niistä? Mulla ainakin, sanotaanko näin, että kuume ainakin paheni. Mutta ei voi minkään. Ajellaan velkavolvolla ja katsellaan niitä Porscheja vaan täältä kameran toiselta puolelta tähän asti. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin siinä oli Speedhookedilla tuli yksi Porsche lisää. Se oli ilmeisesti tulos siihen itse hallille. En herraa sen kummemmin tunne, mutta meni vaan kysäisemähän epäsuomalaasittain, että saako ottaa kuvia. Ja laitetaan
tästä pikku videopätkä sitten siitä autosta. Enemmän tuli otettua kuvia, mutta jotain videoa tuli räpsittyä siitäkin. Se oli sellainen pätkä. Kiitos kun katsoit tänne asti. Näppää tosta tilausnappi pohjaan ja siitä kelloa, niin saat ilmoitukset, koska tulee uusia videoita pohjalaiselta rekkakuskilta. Porsche kuumehoureiselta. Joo. Ihan niinku sitä Porsche kuumetta ei vielä ollut, niin nyt ainakin. Mut ei se auta ku ihailla niitä täältä kameran toiselta puolelta ja ajella tällä velkavolvolla, mutta ehkä sekin joku päivä vielä tulee, että oma Porsche on pihassa ja se olisi oikeasti oma eikä pankin. Tai olisi nyt edes pankin, mutta olispa edes Porsche. Eipä siinä. Kattellaan taas seuraavassa videossa.